Missähän tää on tää kaavake, minkä vaimo pakotti lukemaan? 55, 65, 55, 65, vuotias. 102, 202, 202. No kyllä, mä päivittäin varmaan liikun semmosen minuutin, puoli tunti minuutin. Liikuntaa. Never. Päivittäin kasviksia. Never. Verenpainelääkettä ei. Päivittäin. Ei. Päivittäin. No, minun verensokerit ei ole koskaan ollut kyllä kohollaan. Meikäläinenhän on ihan kondiksessa. Kunto on suorastaan huikea. Surkea. Joka 3. suomalaisella on kohonnut riski sairastua tyypin 2 diabetekseen. Oletko sinä yksi heistä? Ota riski haltuun, tee testi osoitteessa stopdia.fi.